tästä tulee tota. Tämä on tällainen ristikko tässä tota. Viisikirjaiminen sana, joka alkaa V:llä. Mitä? Oon nyt hiljaa, saatana! Oi, se olisi sana! Minä käyn hakemassa täältä tota apu ja matto. Minä silitän tätä päässä. Täytyy vähän pyykata ja laittaa pistoke seinään ja... Ai! Ei saakeli! Nyt on kauhean kuuma. Sitten... Tuo ryppyy ja... Ei. Mikä se sana muuten olikaan? Ai niin! Se oli se saatana, joka piti laittaa tuonne. Ai niin, siinähän on 7 kirjaa. Joo. No niin, niin. Sitten on joku paskan vastakohta ja minä en keksi mitään. Keniostakaan ei ole apua ristikon tekemisessä. Paitsi tästä ei ehkä on. No niin. Tässä on lisää sanaa. No niin. Mikäs se toinen sana on? Helvetti, kun mä en keksi yhtään mitään. Mulla on niin tyhjää sano, kun ei oo mitään sanottavaa. Olisiko ego-trippi vaikka tähän? Mitä se sana oikein on? Meanwhile? Meanwhile in Sweden! Noniin, ihan paska tää lasten ristikko. Siis, mikä vittu? Ankkalinnassa kuka oli se pormestari? Kuka vittu? Paljonko 2+2? En mä vittu osaa näitä. Helvetti. Ja mikä on veljenpoikien nimi? Saat. Pitää tää kartta mua auttaa, sitä eihän tässä Ankkalinnaakaan. Paska ristikko. Tää on Einsteinille suunnattu, eikä minunlaiselle, saatana. Ihan paskaa. No voi vitsiä, mikä tääkin on. Helvettiin siitä! Hetkinen, on se yläkerran jätkäntä. Yläkerran jätkältä tämä vitun siitysrauta. Onks tää joku vitun sabotaasi, että mä en osaa ratkaista tätä. Ristikkossa saa rahaa, saatana mä meen sanoo sinne. Ja siinä paha, missä mainitaan. No niin, tässä ja näkymättömissä. Ei mitään, mitä nyt on tapahtunut? Tulta on saatana jäänyt. Tämä näin mä en pysty ratkaisemaan akuakka ristikkoa, saatana! Oi vittu, ei se mun vika on, kun... No, vittu, mä jätin sen tota... Sen... Ei sun vikas vai? Kuumeen. Okei, se on. Ja nyt pois. Mä hyvässä asennossa, saatana, ne pistit. Miten se mun silitysraudan on joutunut? Voi helvetti, se on katkennut. Katkasitko tämä, se ei ihan no niin, takia. Silloin mä tätä heiltin sen sillan näin ja sitten ikkunasta viskasin sen, katos näin. No ihan. No, mun piti fyykata. No, mitenkäs nää sitten? Katos tänne. Jaha. Mulla on kauli, minä kaulisin tällä. No niin. Tällä. En mä tossa, toi on mun... Leivutaan tehdä. Mun vessapaperi. Mun vessapaperi. Mun vessapaperi. Mäkin haluun... Mäkin haluun... Mitä syödä? Ei kun... Minä haluan leipon kanssa. Joo, no tässä... Mitä mä teen tän? Ei onnistu. Ai yksi pitää voi sitten, saatan. No, ei tuu mitään. Mitä? Kato, täällä on autoja. No niin, tässä on tota klappeja. Lapeilla se on... Jumalauta. Äkä nyt pelistä saa irti. Tai... Aha. No niin, kato, mikä toi on olevina? Upo uusi silityskone. Minä menen istumaan ja ratkon ristikkoa sillä välin, kun minä teet verisen. Mikä on sen hiiren nimi, saatana? En oo kuullutkaan. Ja sitten... Olisikohan se Basil? No niin, tämä yksi... Ei tää vittu itteensä pyöritä tässä, saatana. Pyöritä. En pyöritä, joo. Minun osa minä on pyöritä. No voi vitun vittu. No mitäs nyt tapahtuu? Minä en edes kiinnittää huomiota ollenkaan. No niin. Kato, tästä... Ihme! Mitä vittu?
Aatas me joku vitu taistelu näin. Joo, ja mulla on tässä oma taseeni. Se oli mun hamppu. Hei, mä... Se oli mun toi hamppu vai mikästä joku vesihuume. No se... Mä käytin sitä vielä. Ja tästä tota virta päässä on mun infrapunasäteeni. No niin, nyt voidaan tehdä taas tätä työtä. Mikäs se yksi se? On hyvä sanoa ei hum. En minä tiedä. Mitä ristikko sä katsot siinä? Tämä on tätä kunnon seniorien ristikko. Aha. Ja teemana mikä? Ja teemana on... En minä nyt... Pitäkö akuakka? Mulla on akuakka. Ja on liian vaikea. Kato, nyt kun se tekee hyvin työtä. Mä lakkaan kyllä tilaamassa sitä lehteä, kun antaa näin paskoja ristikoita. Ota nyt, mä pidän musta kaavista siinä. Joo, aha. No, miten vaan. Ihan vaan sen takia, koska ristikoita, mutta kuopesta ihan hyvä. Ja touhua. Juu, mä pidän... Mitä se robotti alkaa muuten kapinoimaan? Tää 1, 2, 3... Mikä se niiden jälkeen tulee sitten? Eihän toi robotti ole muuten kapinoimassa sen maailman, kun me tehdään tätä. Hei, nyt hoitan 4 tässä vaan. 4 Kuka täällä polttaa muuten sitä... sitä... Voi! Ai perkele! Aha. Nyt taas mä jätin ristikkopilalla. Ydinfyysikoita. Meidän pitäis ruveta tekee ydinpommeja. Ei kai nyt sitä. Hei, mitäs tuolla? Ei vaan ultiksia. Tää on mun. Mun käsi jäi tohon vielä. Ei jäänytkään. Mitä tuolla lukee? Albert Einstein. Eri ristikot ne sopii yhteen tällai. Mitä helvettiä? Niin justiin. No, nyt on kuitenkin... Ne sopii yhteen. Me ratkaistiin no, yhteistuumin. Perkele! Ydinvoima. Aha! Mitä nyt helvettiä? Voi vittu, nyt ollaan paskuttu koko huone. Ja ovikin luovutti. Täältä tulla poliisipaikka. Ja kaveri rupesi ryyppäämään.